kun me ollaan vedetty tässä noin 2 tuntia vai tunnin about, en mä tiedä, 2 tuntia. Mut hei, nyt lähti pelit päälle, joten nyt laitetaan biisit ihan sikapienelle. Ja nyt mennään itse pelin pariin. Kiitos hei oikeesti kaikille, jotka on donannut ja tukenut meidän kanavaa täällä näin. Laitetaan tää toinen pelikuva, että te näette tai nähään sitten, ketkä on donannut täällä näin. Kiitos teille kaikille, jotka on oikeesti tukenut meikään ihan sika paljon. Nyt kaikki pistää tuonne chattiin, let's go, koska nyt oikeesti lähtee. Me ollaan itse tässä pelissä nyt Fortissa. Ja nytten me mennään peliin. Ja mä en tiedä oikeesti, mitä tässä on luvassa. Laitetaan toi biisi hetkeksi ihan nollille, noin. Ja nytten. Oh my god, donasko mulle? Mikä toi oli? Oh my god, ilmain raikastin lahjoitti. Let's go! Donasi 2 euroa. Oh my god, kiitos ihan sika paljon. Mut hei, morjesta vaan kaikille. Meikäläisi myös Scope ja tänään ollaan tässä Fortniteissa. Tähän on tullut uusi päivitys. Tässä on Avengers Endgame. Joten tsiikataan nyt vähän, mitä kaikkea tähän oikein tullut. Eli tässä on Endgame. Kiitos Heikki 2 euron donauksesta ihan sika paljon oikeasti ilman raikasta ja kaikille teille, jotka on donannut. Täällä on nyt tullut ihan sairaasti nyt teitä. Mut hei, katsotaan Endgame. Join the battle for the Infinity Stones. Fight the Chitauri and Thor or Avengers Endgame item. Se on LTM. Marvel's Black Widow set. Ja sit täällä on Get Shit. Okei, hei tyypit. Oh my god! Vovo, katso! Oh damn! What? Oh, let's go! Let's go, let's go, let's go! Kaikki spämmää, let's go! Oh, come on, brother! Come on, brother! Nyt lähtee, elikkä special event just started, complete these challenges before it ends. Endgame challenge. Herra jumpe. Marvel outfit. Mut hei tyypit oikeesti, mä arvostasin sika paljon, jos te käyttäisitte meikän support creator koodia tuolla item shopissa ennen kuin ostatte jotain itemeitä, kun siltä pystytte tukemaan meikää ja sillä tukemisella mä pystyn ostamaan itselleni uuden tietokoneen, joten arvostaisin, jos pistäisitte ja kertoisitte teidän kaikille tontuille kavereille siitä. Mut katsotaan, mitä kaikkea täällä item shopissa on. Elikäs, täällä on tämmönen, aloitetaan siitä oudoimmasta skinistä. Elikkä täällä on tämmönen armadillo. Okei, okay. Armadillo, joo. Ja sit tällainen joku. Vapokit putas. Sit katsotaan, täällä on poplock. Vai mikä tää? Ei vitsi, tää on mun lemppari tanssiliike muuten, hei. Come on, brother. Mut hei, jos te tykkäätte näistä, käykää ehdottomasti niitä kiinni. Mihin kiinni? Mun mielestä tää oli varmaan mitä mä haluaisin ostaa. Mä en oikein tiiä. Tää on ihan sikakiva. Tää on oikeesti ihan sikakiva, pitäis varmaan hommaa. Mut siis come on, bro, tää on ihan sikasiisti skini. Oh, oikeesti meidän niin pakko hommata purchase. Me tehdään ninjaliikkeet. Vihdoinkin tässä pelissä on oikeesti oikee ninjaliike. Sit täällä on tää mikä tää on tää battle-tikku. Videos, but. No, klikataan sitten tosta purchase. Eli ostetaan meikän support creator koodilla. Eli muistakaa käyttää ehdottomasti tätä koodia, niin siltä tuette meikän toimintaa. Ja mä pystyn hommaan ees joku päivä kone. Joten tää on varmaan näköjään Black Widow. Onks tää Black Widow? Mikä? Mä en ehdi nähä, kun täällä tulee invita. Älkää invatko mua nyt koko ajan, mä en pysty näkemään näitä juttuja. Windows pack. Elikkä tähän tulee tämmönen reppu ja sit tää ite nainen. Preview the styles, okei. Okay. Okei, okay, tässä on eri värisiä hiuksia. Okei, okay, purchase this item. Okei, okay, me ostettiin nyt. Siis meillä on mennyt ihan sikana rahaa nytte. Ostettiin nyt tää uusi skini, tää on ihan uskomaton. Mä halusin kans Raptori, mutta en mä tiedä, Raptori ihan ok. Okei, mennään katsomaan hei nyt mitä kaikki hieno juttuja meillä on. Pitäisikö meillä olla joku toinenkin? Auto tai Dragon, ei, ehkä tää sopii. No niin, nyt tää sopii täydellisesti. Elikkä nyt mennään tsekkaamaan niitä tehtäviä. Elikkä montako päivää tää on? 11 päivää ja 2 tuntia meillä on aikaa suorittaa kaikki nämä tehtävät. Ja sit saa tällaisen sikamakeen lentokoneen! Oh my god, tyypit oikeesti. Hei, pistäkää peukkoa, jos tämän mielestä on ihan sika hyvä tää tää.
Hold up! Mitä vitsiä, joku donasi mulle streameri! Streameri, sä oot donannut ihan sikana! Oh my god, streamer, kiitos ihan sika paljon Jeksille ja kaikille, jotka on ryhtynyt sponsoriksi. Et jos te haluatte ryhtyä tän kanavan sponsoriksi, niin tossa tilainappi versus liitunappi, niin klikatkaa sitä. Niin mä otan teidät frendeiksi tässä pelissä, että päästään joskus tehdä sponsoripelejä erikseen katsopelejä. Mut oh my god, mä ihan sanaton! Laittakaa tuohon chattiin, että oh my god, kiitos streameri 223. Siis what? Mun on pakko keskittyä edes jotenkin tähän peliin, että mitä mä tässä pystyn tehdä. Mitä vitsi, siis tossa on tää Avengers, tää fisti. Oh my god, ja sitten tää kuva. Tota mä pistän varmaan pidän aina. Mut mun on pakko niin saada tää. Tää on oikeesti jotain ihan sairasta. Mitä katsoa, että pääseks pelaa? Voi varmasti ottaa, jos on joku LTM, että siinä pitää pelaa. Ei vitsi, streamerikin ryhtyy hei sponsoriksi. Oh my god, ihan sikasiistiä. Hei Jeksi, jos sä täällä ja Tiitus, niin otetaan hei mukaan. Missä kaikki on? Täällä ei ole kyllä paljon kavereita pelaamassa. Oliko se Tiitus? Invite. Jeksi. Invite. Oliko se kuka muu? Se oli. Tiitus me saatiin. No niin, let's go. Yo, what up? Me pelaaja. Pistäkää ajat tuosta peukkoa, tää on ihan sika huikea. Tää on ihan jotain next leveliä. Katsotaan he saada toi Jeksikin kanssa mukaan peliin. Katsotaan, että tuleeks Jeksi ja Liuhunen mukaan peliin. Mä en nyt muista, oliks Liuhunen mun sponsori. Jos on, niin... Streameri ryhtyy sponsoriksi. Aivan sika mahtavaa. Tervetuloa hei sponsoriksi. Mä addan sut peliin jossain kohtaa. Jeksi, terve. Oppe, Juki tulee meidänkö. Tuleeko? Oikeesti? Joo. Noniin. Koitetaan saada hei kaikki mukaan. Okei, terve. Ei vitsi, tyyppi, tää on ihan jotain mega siistiä. Nyt lähetään hei ensimmäiseen matsiin. Ja mä en tiedä yhtään mitä tästä tulee, mut mulla on suuret odotukset, että tää pelimuoto on ihan sairaan uskomaton. Pistäkää hei ehdottomasti hei kanavatilaukseen, jos te et halua missään mitään täältä kanavalta. Ja laittakaa ilmoituskello päälle, että varmistatte silleen, että ette missään sitten näitä striimejä tälleen. Koitetaan katsoa noista asetuksista. Tää on vähän muuttunut taas tää itse Fortnite. Koitetaan laittaa toi input ja kaikki noi tolleen, no niin. Ja nyt mä kuulen vihdoinkin mun mikrofoni ja nyt mä kuulen teitä. Paljon paremmin mä kuulen tämän mikin kautta. Toivottavasti te kuulette kans mua. Kyllä te kuulette mua, joo, hyvä. Joten nyt me lähdetään peliä. Joo. Oh my god, mä jaksan enää. Hype chattiin, pistäkää hei peukkoja, laittakaa tuohon spämmi tuohon chattiin, laittakaa sinne hype. Koittakaa kirjoittaa vähintään 10 kertaa tuohon chattiin hype. Hype. Kaikki kirjoittaa hype. Kaikki nyt heti kirjoittaa sinne hype, jos oli se. Ja oli se. Tehdäänkö vähän ninjaliikkeitä? Ei! Aha. Jaa. Mitä tapahtui? Tervut täynnä. Onks se ervut täynnä? Joo. Oh my god, siis mä painan ready, mutta tää näyttää siltä, että mulla ei ole. Miks tää naisella on tämmönen asento, ihan kun sillä tulisi papana kohta? No niin. Jorma, kiitos hei yhden euron donauksesta arvostaan, kiitos tosi paljon. Kiitos tosi paljon hei Jorma. Laittakaa tuohon chattiin, että kiitos kaikille hei, jotka on donannut ja tukenut meikää. Ja kiitos erityisesti hei tolle streamerille. Oh my god, sä tuet ihan sikana meikää. Okay. Mut kumminkin hei nyt. Ootetaan, että päästään tohon peliin ja tälleen. Onks teillä mitään hajua, mitä tässä on tulossa? Juu. Juu, elikkä on. Hyvä. Juu. Juu. Ai vittu, ruokakello. Pitääkö vähän käydä ruokaa uudestaan? Ruokakello, hyvä. Ei vitsi oikeesti, tyypit. Nyt vaan hype chatti. Hype. Tossa on hei sponsoroitu liikki, jos joku haluaa yrittää sponsoriksi. Tai tilaa napin vieressä, mikkaa sitä nappia. Kuka pelaa enää Fortnitea? No, pari miljoonaa. Hype. Streamer nousi 2 euroa. Kiitos paljon, hei. Ei muuten. Taas jälleen. Äijä, sä oot donannut ihan sikalle oikeesti. Mä niinku... Mä saan niin paljon kanasalaattia sun jälkeen, niinku ei mitään rajaa. Kiitos oikeesti, mä arvostan, mut... Niin kumminkin kohtuudelle, ei ettei mene ihan liikaa, tiiäksä. Mä toivon, että sä käytät kumminkin niinku luvallisesti sun... Sun fyfeä, tiiäksä.
Mut kiitos tosi paljon hei Kahero Donaukset, Sara Jätski kanssa ja kaikkea muut hyvää. Just vedettiin tässä limuja kaikkea. Mut kumminkin niinku tässä nyt kestää ihan muutama sekunti, että saadaan tota noin peliin päästä, tai siis päästään peliin. Mut koitetaan saada 1500 tykkäystä tälle streamille, saadaanko millään? 1500 tykkäystä, täällä on 1000 katsoja tällä streamissä, joten morvaa kaikille. Lue tätä kommentteja, laittakaa kommentteja. Siellä on hypeä ihan sikana, koitetaan saada 1500 tykkäystä, katsokaa tätä chatin no linkkaa. Vettiin kun server, nyt päästiin. Nyt päästiin! Oh my god, oikeesti, nyt on totuuden hetki, nyt me päästään peliin. Ootteks te valmiina? Koska mä en oo muuta valmiina, kun tässä pitää tehdä vaan ninja liikkeitä. Oh yeah, baby. Essa äijä, säkin oot täällä, mitä äijä. Sulppa, kiitos tilaamisesta. Kaikille shot, jotka tilaa. Jotka on laittanut tietenkin sen tilausnapin julkiseksi. Ei, jaha. Ei voi olla totta. Päästyttää. Mitä tapahtuu, bro? Mä tiiä. Oh, sori, sori. Ei mitään, ei mitään, ei se ollut sun vika, vaan se piti laittaa uudelleen tai papana. Jet, sun pitää kans sitten kun sä oot modina, niin sun pitää laittaa sitten kans se tyypin nimi, et se tietää, jos se mainostaa, niin sit sä sanot sille, että lopeta. Jos se ei lopeta, jatkaa tai jotain, niin sä voit laittaa silleen pieni jäähy. Nytten kohta mennä pelaamaan. Ja tehdään niin ja potkuja. Siis tää Black Widow on sika jees, pakko sanoa. Mä voin sanoa, että mulla menee varmaan ehkä 100 euroa näihin skineihin. Siis oikeesti tää maksoi 15 euroa. Joten muistakaa he ehdottomasti, jos te haluatte tukea meikää, että me saadaan joskus mulle tietokone. Niin käyttäkää ehdottomasti tätä Support Creator koodia. Siltä pystytte oikeesti tukea meikää tosi paljon. Ja nyt on tullut itemiin shoppiin ihan sikana kaikki uusia skineihin. Täällä on Black Widow, tää on ihan törkeä makea, ei niinku mitään rajaa. Sitten täällä on tota noin kaikki tehtäviä, jos te haluatte, mitä tässä, mä haluatte nähdä mitä tässä mä näytän teille, ei mitään hätää. Ihanaa, että olette kiinnostuneita, haluatte katsoa mun striimejä, arvostan. Joten tässä on niinku 10 tehtävää sun pitää tehdä. Elikkä niitä tulee niinku joka päivä aina vähän väliin lisää. Tää on ihan ok, tää on ihan ok, tää on ihan ok. Tää on tosi hieno. Mutta mä halusin sen shieldin. Se on oikeesti niinku mitä mä nyt tarvitsisin. Mä en halua tämmösiä mitään tarroja tai mitään emoteita tai mitään niinku emoteet lisää. Vaan mä oikeesti, tää posteri on hieno. Tää on ok. Kaikki muut ehkä joo, Sami joo. Tää on kaikista iso juttu. Mitä? Niin että kiitos Jeksi tosta tanssista, minkä giftasit. Okei, katsotaan hei nyt tota noin. Näet Intem Shoppi. Mä näytin just, sun pitää olla koko ajan striimissä paikalla. Katso tää striimi ihan alusta loppuun. Mä oon striimannut nyt jo 2 tuntia. 2 tuntia striimannut, me päästään nyt vasta pelaamaan. Jos mä olisin tiennyt tästä, niin en ois varmaan striimannut näin pitkään, mut ei sille voi asialle yhtään mitään. Nyt pitää vaan oikeesti vaan venata ja tsiikaa oikein mitä tässä tulee, mut tää on aika hieno näköinen tää keppi, tää on tommonen liian keppi. Täällä on tää yksi mun favorite emote. Tääkin on ihan semi ok, tääkin on ihan... En mä tiedä, pitää vaan venailla. Hei nyt lähti! Nyt lähti! Nyt pistäkää hypeä sinne chattiin, me päästään peliin. Nyt kaikki laittaa spämmää hype. Nyt spämmää hype, nyt päästään! Oh my god, teemme, mä ajan sika kykseen, me päästään vihdoinkin peliin. Mulle mitään hajua, mitä tulee tapahtumaan, mut koitetaan hei pysyy kaverit. Ne varmaan ehkä kuule. Hei kaverit, koitetaan pysyä jotenkin yhdessä. Mä en tiedä, että täällä on Thanos vastassa. Ja toivotaan, että me oikeesti selvitään tästä. Okei, tässä on niinku 20-20 näyttäis oleva. Nyt pistäkää hei ypeä sinne chattiin. Oh my gosh, you can't believe this guys. I found a rare skin on Minecraft. Okei, mä kopioin liikaa aliaa, tässä on meme ja hyvä tyyppi. Musta sit on aika hauska, miten tää pitää niinku kädessä tätä miekkaansa. Okei. Okei, tyypit, nyt me ollaan oikeesti itse tässä pelissä. Tää on ihan sika siisti, oh my god. Siis mä oon ihan sika hyppees. Bobokki on ihan sika innossa. Okei, tyypit, mihin me lähetään? Nyt oikeesti lähtee. Lähetäänkö me hei tonne?
Joo, mennään sinne. Napa. Mennään tonne, koska tää näyttää oikeesti hyvältä tää place. Mä en nyt tiedä oikein mihin kannattais muualle mennä. Oh my god. Nyt pistäkää hei, pistäkää tota striimi jako teidän kaikille kavereille. Arvostaisin tosi paljon, koska muuten ei pitäisi saada sitä. Ja jättäkää yksi peukku tälle striimille. Jokainen joka kattoo, jos saa yhden peukun, niin se on suuri haaste teille. Pystyttekö te siihen? Näyttäkää mulle. Okei. Okay. Mä haetan mun aarekartan, mikä mun innivis on. Oh my god, mä oon Iron Man! Oh my god, mitä vitsi äijä! Chillisti! Mitä sä sait se? En mä tiedä, mä sain chestistä! Aa. Musta tuli Iron Man! Oh my god, oikeesti! Tulkaa katto mulla! Tulkaa tänne! Mä sain jonkun mä haluun se Bobbyä. Oh my god, osta sä! Oh my god, brother! This is way too cool, bro. Siis mulla on tavallaan asia. Sit mulla on vielä kans tää kartta, et mihin pitää mennä tekee ninja-liikkeitä. Mikä sulla on? Mikä toi on? Mä sain Thorin tota tää vitu. Mikä tää on? Tää hämmeri. Oh my... Hetko, mikä tää ääni on? En mä tiedä. Onks se Thanos? Mä... Mä en oo ihan varma. Koitetaan hei pysyä hei porukka yhdessä. Koitetaan nyt tehdä silleen, et selviydyttäis tästä, et me ei kuolla heti ensimmäisessä matsissa. Mä en tuu varmaan nukkuu tänä yönä, kun mä tuun pelaa tätä vaan. I am Iron Man. OMG, brother. OMG. Oh my god, mä pystyn lentää! Oh my god! Ah, mä sain tän Bobby äijän. Oh my god, tyypit oikeesti tää on niin lit! Woohoohoo! Mä pystyn lentämään! Oikeesti te ette tiedä miten suuri fani mä oon Iron Manin. Tää on hyvä tää Bobby. Hei, täällä on tyyppi! Mish! Mä näin, että tää tuhoutui jotain. Oh my god, on niin siisti! Miks tää jo aina? Tän on pakko olla tosi pitkään. Mä en oikeesti lopeta tän pelaamista. Siis oh my god! I am Iron Man! Oh my god, siis tivit... Siis mä en oo hienompaa juttua nähny koko pelihistoriassa. Ei pitää vissiin mennä hakemaan noit kiviä tai jotain. Ja tuolla on Thanos! Oh my god, mä sain sydäri, et mä tuun kuolee. Vähän taikö... Siis ne oikeesti miks kaikkee mitään niinku stiilaa mun tavaran? Juu, mennään vaan. Täällä on äijä, jätsä, mun luo. Aa, eikö mä löysin chestin? Aa, joo, mä näen, mä tuun. Pitääks meidän löytää noita? Oh my god, vitsi se olisi ihan sikasiistiä, että olisi itellä kokonaan aina. Jai! Oh my god! Tyypit! Nyt kaks tappaa jo. Siis mistä on nyt vihollisia hei? Tää Thorin hämmeri on ihan open. Siis mä voin kuvitella vaan, bro. Siis kattoko mä vaan lennän näin korkealle, bro? Oikeasti tyypit. Meillä on, siis tietääks te kuinka paljon katsojia meillä on tällä hetkellä? Ihan sikana. Jokainen pistää peukun, niin tehdään oikeesti ihan uskomaton gameplay. Ah, täällä on ne pahiksi! Oh shoot! Come on brother, kuoleks mä jos mä menen tonne? Oh my god, se on Thanos! Die, Thanos! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Mitä? Oi, sä tapoit sen. Mä tapoin Thanoksen. Tapoit Thanoksen, oh my god, siis tyypit on ihan sairasta. Oh my gosh, guys, you won't believe this. I found a rare skin of Minecraft. Älä 1300 katsoa, brother.
Siis silloin kun tuli Thanos eka kerta, mulla oli 3500 tai 3600 katsoja videos. Holy moly. Oikeesti nyt lähetään. Mikä toi? Thanos on tullu. Ai tuo mä näen sen, on tossa. Missä? Varaan mua edes, about tossa. Joo, tossa saa. Okei, bro, nyt lähetään, nyt ei anneta armo. Nyt ei anneta tolle papanalle kylnön kunnolla köyni. Mä tein reve, kun se viitä makio. Ei, se ampuu muuta. Tulkaa jeesa, koska mä tajusin oikeesti, että ne ei oo mikään vitsiaihe tää lentäminen ja tää kaikki. Siis tajutteks te tyypit kun... Mitä tos pystyy tehdä ees? Oi jumala! Aina mitä tolla voi tehdä? Siis mä en tajun, siis vaikka sanoi, että tää on ihan sairas tää matsi. Oi miks mä menetän Iron Mani, koska mä haluan olla aina Iron Man. Mitä voi olla Thanos? Kattokaa striimi ihan alusta loppuun, niin tiedätte. Tässä on aimbotti vielä. Ei, onks tää mun mielestä vähän niinku aika tyhmä, kun tässä on aimbotti? Tää on niinku true aimbot. Okei, no tää on Iron Manin Starkin teknologia, niin kai nyt täytyy toimiikin nopeesti. Pakko myöntää, tää on tosi tehdäks niinku mielenkiintoinen. Tossa on aimbotti, ja toi toimii tosi hyvin. Mut hei, koitetaan saada 94 000 tilaa, ja saadaanko hei 100 000 tilaa täksi vuodeksi? Ne voitte ainoastaan auttaa sieltä. Tää on ihan sairasta! Yes, mä tuhosin Thanoksen! I will become Thanos! Miks mä en saa tota? Auttakaa mukana. Miks mä en saa tota juttua? No kun mä pitää vittu suojella. Kuole. The end is near. Oh my god, tää on ihan sitti peli vaata. Apuka Thanos! Kuka Thanos! Yes! Mulla on niin hyvä aimi, uskokaa mua! Infinity Stone! Struck by the... Mistä saa helttiä, bro? Rakennaa.
Mä jää jumiin puuhun, bro. Skuoppi, sä oot ainoa jäljellä. Meistä. Oi mitä? Pitäis mun olla elos vai? En mä tiennyt, mun pitää olla elos. Sä oot meidän ainoa teammeitti. Olin aina teammeitti. Mä vaan chillasin tuolla ihan huolella. Mä en tiedä oikein, mitä pitää tehdä. No, Thanos has succeed. The universe weeps. Mut ei siinä mitään, me jatketaan kyllä tätä näin, mut hei, oikeesti muistakaa ehdottomasti tilaa ja tykkää videosta, älkää ehdottomasti unohtako ottaa some haltuun. Oh my god, vitsi, oli oikeesti hauskaa, kiitos kaikille, jatketaan tätä, jatketaan! Hehehe.